spelar vi månne in nu? Jag tror Ser det. det ut för dig som att vi spelar in? Nej, men det gör säkert det. Trycker här på OK. Du borde ha fått information om att jag har börjat banda in det. Det borde Ja, liksom med. this meeting is recorded. Bra, Okej. ja, bra. Då vet du om det, då vet jag att du lyckades. Ja. Joo, eli tämä teksti on nyt, mitä minä olen valinnut niin, että kaikki tässä ryhmässä voivat lukea sen. Se on, se on ottanut historiallisen blogista ja niin, että kaikki ihmiset, jotka tutkittaa ja tutkii ja työskentelee historian ja meidän laitossa voi kirjoittaa nämä lyhyet tekstit, artikkelit ja niin edelleen. Ja tämä artikkeli se käy vanhempien ja heidän ja se suhte, mikä heillä on lapsille. Joo. Joo. Ja totta kai se myös menee, että mikä isien, mikä heidän mielipiteensä heidän oman lapsusta ja omat lapset ovat. Ja totta kai se, että ei ole se ajatus, että lapset vaikka ei vaan nykyään on niin että vanhempat usein toivovat, että lapset olisivat paremmin. Se ei ole uusi ajatus. Ja se myös tämä blogiteksti kuvailee aika hyvältä minun mielestä takana. Joo. Ja minun mielestä tämä on aika kiinnostava teksti, koska se juuri se koskee tämän perhe-elämä. Ja kaikki voivat myös itsellään, että ei pitäisi olla tämä historia on tosi kiinnostavaa, mutta jokainen on oma perhe ja sitä syystä nämä kysymykset voi liittyä jokaisen elämään minun mielestä. Eli, joo. Oi, joo. Joo. Sinä vaikkapa tarvitset vähän aikaa, että sä voit lukea sen läpi. Joo. Menneisyyden, mä otan nyt ekaksi tämän sanalistan esille. Aika vaikeita sanoja. Joo. Mä näen tämän, mutta joo. Eli haluatko sä, että me otetaan ne kysymykset jo, että me voidaan keskustella, tai mikä sun ajatus oli? Sinä voit lukea vähän, vaan että sinä saa vähän kuvaa tekstistä, ja sitten me voimme kyllä jatkaa. Okei, joo. Mistä sä oot saanut tän? Tää on aika... Mitä... Okei, joo. Nu... Det här kanske inte har med det att göra. Joo, mutta olen ottanut sen historiallisen blogin. Siinä löytyy molemmat tekstit suomen kieltä ja myöskin ruotsiksi. Ja niin, että tämä on vain yksi A4 kirjoitettu tästä aiheesta. Ja siellähän on lähteetkin. Joo, sinun ei täytyy lukea noin lähteet. Se on vaan, että informaatio on otettu. Okei. Tämä ei ole mulle tosi tuttu konsepti. Konsepti? Onko se suomeksi konsepti? Konsept? Aihe vaikkapa. Aihe, joo. Eli sun ensimmäinen kysymys on, oliko teksti vaikea ymmärtää? Ehkä vähän, koska, koska just tämä aine on mulle vähän
Obekant. Uutta, Uutta. epävarmaa. Se on mulle vähän joo, mutta tosi kuulostaa tosi kiinnostavalta. Ja nämä sanat on mullekin myös vähän, no löytyyhän tuttuja sanoja, mutta myös Mhm. esimerkiksi kurittomuus, Joo. distsipliin. Se on mulle uusi sana ja Mhm. savitaulu. Joo. Mm, ja sitten mä voin rotsi. Siis mä Joo. en edes tiennyt sitä ruotsiksi, rots. Joo. Eli Joo, se se on on kyllä mulle aika, joo. myös uusi sana. Joo. Ymmällä oli myös. Mutta joo, hyvä, hieno, pitkä sanalista. Joo, koska tiesin, että siinä löytyy paljon vaikeita sanoja, mutta halusin, että No, tämä on aihe, joka voi kiinnostaa monille, no, mutta kyllä löytyy paljon vaikeita sanoja. Ja, sanoja joo. ilman muuta. Joo. Ja sitten nyt, voi oi oi. Nyt on vaikeaa, kun on vaan yksin, niin sitten on sille, Joo, joo, joo. okei, mitä teksti kertoo isän roolista? Oi. Nyt sä saat varmaan vähän auttaa. Joo, eli Mulla on ajatukseni oli, että kyllä, että me voimme jaettu. huomaa, että isän rooli on aina ollut aika sama ja myös kaikki, että isä kyllä huolii, että miten lapsen kanssa menee ja myös niin, että isä voi olla, minun myös näkee tekstissä, että isiä historian läpi on aina ollut aika paljon nuorempi kuin tänään myöskin, että No ihmiset se ovat on. tullut vanhemmaksi aiemmin elämässä Joo, kuin tänään. Ja joo, myöskin se, että myös tämä frustraatio, että miksi lapset ei tekee, mitä minä haluan, että ne tekee. Että myös joo, että isien nuoruus minun mielestä että miksi ne ovat parempia. Että nykyään joo, tajumme, että lapset tarvii tukea ja kaikki tämä, mitä me joo, tiedämme. Mutta jos menemme historiaan, niin perhe vaan pitäisi toimia. Miksi ei joo, toimii? Miksi kaikki ovat niin vaikeaa? Ja myöskin tämä frustraatio minun mielestä näy, mutta haluaisin vaan näkeä, että onko tämä semmoisen asia, joka muutkin huomaa tekstissä. joo, siis no tekstissä Joo. se ilman muuta tulee niin kuin esille se, tämä just, mikä sä sanoit, frustraatio. Joo. Ja se on aika, mikä se nyt on, nyt mä en muista edes ruotsiksi, mikä se on, mutta Mhm. po. Se on aika niin kuin, Mhm. vahva teksti. Joo, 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 Vahva, joo. jos sä Joo, ymmärrät, mitä mä joo, tarkoitan. joo. Joo. Ja, ja, äh, ja sitten niinku arkipäivänä tai arkipäivänä mä en ainakin olen niinku, mä en ole huomannut mitään tällaisia juttuja, koska nyt on nykyaika ja Joo, silloin joo, joo. joo, mutta onhan se fakta, että se on ollut näin ja on ehkä vielä vähän, mutta ei nyt niin. Äh, onhan tämä aika pahaa mun mielestä. Tai siis Joo. aika huono asia. Mhm. Joo. Joo. Äh, okei. Mhm. Otetaanko me kolmas? Joo. Tai onko Joo, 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 joo. Voimme kyllä, joo, miksi isä? jatkaa. Hmm? Jos me otetaan nämä kaikki kysymykset, niin kuin me voidaan vaan keskustella. Ja sitten Joo, joo, joo. meidän, niin kuin, oi, tämä on
myöskin vaikeaksi niin kuin ruotsiksi, niin nyt tuli Joo. nyt tuntuu hankalalta. Okei. Miksi isät ajattelevat niin kuin ajattelevat? Ja miten kokemus on erilainen tänään? Ja no mähän vastasin jo ehkä vähän, Joo. että että nykyaikana ei ole niin, ää, ää, se ei ole normi, että niin kuin, Joo. Minä olen myöskin sitä mieltä, että nykyään ja tänä päivänä me antaamme perheille tukea ja myös, että sinne voi saada lapsen tukea, rahaa ja kaikki tämä. Että jos menemme aiemmin, ihmiset pitää vaan elää. joo, Ja siitä aina löytyä rahaa, ja jos mitä onnettomuudet vaan sattuu, se on paha juttu, mutta ei voi löytyä mitään apua. Siis, sitä ja joo, sitä asialle. Ja sitä syystä ihmiset, elämä oli niin paljon vaikeampi, että ihmiset olivat niin, että asiat vaan pitää toimia, koska minä en tiedä, miten minä, miten minä pärjäät, jos asiat ei joo, mene juuri joo. niin hyvin kuin minä haluan, että ne menevät. Oi, joo, kyllä, totuus, joo, eh, eli joo, eh, joo, Mikä se on, että se ja on mä olen kyllä sellainen vähän safety net, että se löytyy tänään, mikä ei ole aiemmin olemassa. joo, ilman muuta. Ja eli kyllä olen samaa mieltä tekstistä tai tai siis siihen, mistä tekstistä puhuu, kyllä. Nyt mä en ole, se on aika vaikea teksti. Tai ei se ole vaikea teksti, mutta se on vaikea konsepti mulle, Joo, joo, koska joo. mä en ole niin vaan. Joo. Mutta jos me otetaan nyt tämä, sano vaan, jos Joo, ei, jos joo, sulla on joo. mitään. Jos mä otan nyt tämän viimeisen kysymyksen, mitä neuvoja antaisit isille tekstissä. Mhm. Ää, ää, neuvoja hänelle. Voi oi, nyt tuntuu pahalle. Voi Ää, olla ihan mitä tahansa. Haluaisin vain, että ihmiset pitäisi keksiä jotain. joo, joo, mä ymmärrän. Joo, ää, oi. Vinkkejä. Oi, oi. Onko sulla mitään ajatuksia, vinkkejä, että mä saan vähän inspiraatio? Öö, Minä olisin sanonut, että on hyvä, että nämä isät myöskin muistaa, että mitä ne tekivät sillä ikällä, kun heidän lapset ovat, että Oi, mikä heidän joo, oma elämänsä joo, on. Että pitäisi aina ymmärtää, ja kyllä minäkin myös ymmärtää, että elämä ei aina ole helppoa, mutta pitää vaan tehdä parasta. joo. Oi, Joo. se on hyvä kommentti. Joo, että on pakko, vaikka, vaikka ei ehkä muistaa enää, niin sitten on kuitenkin niinku, pakko olla ymmärtävää. Joo, joo. Joo, Juuri näin. Joo, joo. Tosi hyvä. Tämä oli kaikki. Luulen, että me olemme kyllä valmiita minun joo. tekstiin. Me voimme jatkaa sinun teksti. Okei, otetaanko me Joo. Joo. heti mun? Joo. Okei, mulla on nyt, ja sä filmar du ännu?
Joo. Okei, Joo, hyvä. Että se on, että me otetaan Okei, eli joo. mulla on nyt, ähm, mihin se hävisi nytten? Nyt mulla on niin monta dokumenttia Mhm. nytten. Eli mulla on itse asiassa vähän erilainen projekti, Yritän etsiä, että luulen, että olet sen laittanut tekstisi minulle, että minä voin... koska Eh, tämä on just se juttu, että mä luulen, että mä oon vähän ymmärtänyt tämän, tämän tehtävän vähän väärin, koska mulla on pelkästään niin kuin, mä oon niin kuin vaan puhunut yhdestä aiheesta ja sitten ottanut vielä artikkelin ja se artikkeli on myöskin englanniksi, eli se ei ole niin kuin mun, mhm. mutta ei se Joo, varmaan, joo. mä vaan, eli mulla on nyt pieni, niin kuin, vaan mä puhun ekaksi Joo, vähän ja sitten mulla on kysymyksiä. joo. Ja Mutta se on puhu vaan, vaan ja sitten me otamme. ei Joo, se, joo. joo, ei se Joo. varmaan haittaa. Eli Eh. okei, katsotaan. Mä puhun nyt siis lyhyesti tänään eri työpaikoista ja niiden suhde kierrätykseen, Mhm. kierrätykseen ja miten paljon se niin kuin voi vaikuttaa. Ää, Ja mä valitsin tämän aiheen, koska opiskelen yleistä pedagogiikkaa ja todennäköisesti työskentelen sit varmaan tulevaisuudessa ää, ää, human resourcesin Mhm. parissa, joo, HR. Ja siksi minusta kiinnostaa, niin kuin, miten asenteita, eli attityder, työpaikoilla voidaan niin kuin, muuttaa erilaisissa asioissa, ja tässä tapauksessa kierrätyksessä työpaikoissa. Ja työpaikat ympäri maailmaa on niin kuin, totta kai suuri ja keskeinen osa niin kuin, yhteiskuntaa ja siksi Joo. niiden suhtautuminen kierrätykseen ovat totta kai tosi tärkeitä, koska ne voivat kuitenkin niin kuin aiheuttaa joo. Ja kun mähän sanoin jo, että mä en löytänyt artikkelin suomeksi vai ruotsiksi, vaikka etin aika kauan, ja sehän on aika outoa mun mielestä, koska mä kirjoitin suomeksi, että joo, ja en löytänyt yhtään artikkelia tai mitään tekstiä, ja se oli mun mielestä aika kiinnostavaa, että Mhm. Joo. miksi ei, niin kuin, eli tämä on englanniksi, mutta mä oon kääntänyt sen suomeksi, eli joo, se voi, joo, tämä on siis se otsikko, työntekijät pyytävät esimieheään ryhtymään ilmastotoimiin, ja no, mä voin, no joo. Ja siinä artikkelissa käsitellään esimerkiksi, että työntekijät voivat jopa luopua, eli avstå Mhm. työpaikasta, eli niin kuin kestävyyttä oteta huomioon. Ja tällainen ajattelu on pääasiassa nuorempien työntekijöiden keskuudessa. Mhm. Ja sitten joo, vain 38% työntekijöistä katsoo tai niinku huomaa, että yritys, missä ne työskentelevät, tekee niinku tarpeeksi kierrätyksen suhteen. Ja, ja eli mun niinku pää nyt idea ja aine oli kierrätys
joo. Joo. Ja työpaikoissa. Työpaikoissa. Ja en, ehkä ensimmäiseksi se, että se on aika hankalaa niin kuin ymmärtää, että ää, kierrätys, kierrätymystä ei ole niin kuin, itsestäänselvyys kaikille yrityksille. Joo, eli tämä oli Joo. nyt niin kuin vähän se mun aine. Ymmärritkö? Nyt mä sain. Ymmärritkö? Ymmärrätkö? Ymmär, ymmärrätkö? Joo. Ymmärrätkö jotain, mistä mä puhuin? Joo, Joo, kyllä ymmärrän. joo, Mä katson tässä sinun ensimmäinen kysymys, että onko tämä jotain, mitä olet jo aiemmin ajatellut. Ja no itse asiassa ei, koska en ole vaan ollut siinä niin kuin, ja, joo, ja joo, siinä joo, tapahtumassa. Mutta joo, kyllä voisin niin kuin, ihan nähdä, miten niin kuin, tärkeää tämä on, että niin kuin, on olemassa, vaikkapa se ei ole niin kuin, ollut niin tärkeä minulle joo, nyt minun joo, elämässäni. joo, koska mulle se kiinnostaa aika paljon, että se, Joo. no ei nyt ehkä tämä siis sortering, Mhm. lajittelu, ö, Joo. totta kai se myös, mutta ö, myös se niin kuin isompi, ö, just tämä, oi nyt mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta hållbar utveckling, joo, Mhm. eli se on, mutta joo, ö, eli tämä oli sulle vähän uusi Joo. ö, konsepti. Joo, kyllä Joo. oli. Ja sitten artikkelissa lukee, että oi, nyt pääosin nuoret työntekijät voivat luopua työpaikasta, jos työpaikan suhde kierrätykseen ei riitä. Joo. Tekisit samalla tavalla, että jos sä jo tiedät, että tämä yritys tai tämä työpaikka ei nyt ihan ottaa niin kuin huomioon kierrätystä ja Ö, sen. Minun mielestä joo, jos olisi niin kuin sen, että en ole ollut töissä niin kuin tämmöisen, En mäkään. joo, mutta kyllä luulen, että voisin niin kuin luopua, jos ei ole niin Joo, kuin riittävän ja, hyvää. joo, ja sitten onhan pakko myöntää, että jos sä saat työpaikan ja sä oot niinku ollut työtön aika kauan ja sä niinku Mm. saat, niin sit onhan ihan ok. Et jos mä Joo, sain niinku töin ja sit, mutta joo, jos mulla olisi paljon niinku vaihtoehtoja, niin siksi en valitsi joo, joo. just sen. Mutta joo, vähän vaikea kysymys, koska se Joo, joo, moraali on vähän, totta kai niin joo, kuin riippuu, joo. joo. Okei, no osaatko sinä lajitella ja kierrät, kierrätä hyvin? Onko se niinku tuttu juttu? Mun kysymykset on nyt, mä huomaan, että mä en ole lukenut näistä läpi. Mutta No ei se mitään, mutta voisin kyllä niin kuin vastata, että kyllä tunnen, että minä tunnen sen aika hyvältä, niin kuin, joo, sekajäte ja niin kuin muovijäte ja biojäte ja kaikki nämä niin kuin, tavalliset myös lasi ja metalli ja kaikki nämä. Joo, Että olen töissä niin kuin siinä, että minä autan paljon niin kuin vanhat ihmiset niin kuin heidän kotiinsa. Minä niin kuin hoidan niin kuin paljon heidän myös roskin niin kuin, työstä, että joo, minä niin kuin, annan roskat ulos ja sitten, että kyllä nekin osaa oikein hyvin, ne on niin kuin oi, 20 ja niin kuin, että nekin niin kuin, he hoitaa ja olen myös niin kuin, oppinut paljon niin kuin heidän kanssa, koska oi, olen siinä töissä jo 4 vuotta.
mutta joo, että Mäkin olen joo. ollut, joo. Joo, mutta että joo, kyllä minä luulen, että minä Oi, tunnen sen aika hyvältä. oi, Joo. kiva kuulla, kiva kuulla. Joo. Mm. Ja no, Uskotko, että uskotko, että nyt mä paranee? puhuin, anteeksi. Ei mitään. Onko edistyminen liian hidasta? Vaikkapa jossain paikoissa luulen, että voi olla vaikkapa aika paljon enemmän niin kuin tiedota tästä niin kuin kaupungissa, vaikkapa, että jos menee niin kuin, voisi niin kuin, joo, voisi niin kuin, Joo, joo, no se on totta, mä ymmärrän joo, täysin, että joo, mitä sä tarkoitat, että onhan niin kuin Suomessa me ollaan aika hyviä, joo, mutta joo, sitten esimerkiksi joo, muissa että muu nyt maa on vaikea sanoa. Joo, sä joo, ymmärrät. joo, Joo, joo. kyllä. Okei, kiitos. Ja uskotko, että, no, tämä on aika helppo kysymys, mutta uskotko, että suurten yritysten kierrättäminen on tärkeää? Kyllä minun mielestä on tosi tärkeää, että Joo, niin kuin, juuri nämä suuret niin kuin, ja, jo, joo, se on just se. yritykset niin kuin, ottaa heidän, niin kuin, mikä ansvar on? Ei, No, heidän vastuunsa, joo, joo. jotain. Ja Joo, jotain joo, sellaista, mutta joten. sinä Joo. sinä ymmärrät. Joo, että joo, minun mielestä on kyllä tosi hyvä, joo, tärkeää. Joo. Ja se on aika kiinnostavaa, tai se, että voi oikeasti niin kuin työskennellä just sen edistymisen kaa niin kuin, yrityksellä. Sä voit niin kuin, olla se, joka niin kuin, auttaa suuret yritykset niin kuin, parantaa. Joo, joo. Okei, joo. Ne oli siellä oli siinä kaikki mun kysymykset. Onko sulla kysyttävää? Minun mielestä ei ole kysyttävää ja luulen, että tämä oli tosi niin kuin sopivaa, koska luulen, että meillä olisi juuri nämä 40 minuuttia ennen kuin tämä niin kuin, Zoomi menee. Niin kuin, luulen, että alltså jag tror att det är så att det här Zoom-samtalet slutar efter 40 minuter så att vi precis har Ah, hunnit nu på båda riktigt? delar. Okej. Ja. Alltså, jag Okej. vet inte, emellanåt så har det kommit och jag har aldrig startat ett sånt här själv faktiskt förut. Jag har bara hört av andra att vet du, den där gratislicensen som vi får av Uni så gör att du får ha liksom Nej 40 men oj, minuter. på riktigt. Men Hej, men annars så skulle man måste ha en prenumeration för det. Så men att, okej, vad bra. Då ser vi om vi... hur får du nu... Har du fått liksom någon slags så här... Har du fått spelat in det här nu på något sätt att du liksom får det i någon slags... Eller hur... det står hela tiden för mig att det är recording och det, jag Okej. tror att det borde Ja, vara till mig bra. står det också. För att Ja, skriva du inte får... Nu hoppas jag att det inte stängs av nu mitt i någon mening här, men att... nej. jag tror att det här gick jättebra. Vi får nu bara... Ja. Om du Jag får... hoppas bara att jag får det till Anna-Maja på något sätt. Alltså, i värsta fall så får jag bara visa det på fredagen att hej, nu har vi Ja, gjort det här. exakt. Så kan vi titta Ja, tillsammans jag men tror inte inte att hon lyckas kanske... föra ut hur man Ja, gör det. Men ja, okej. Jättebra. tidigare så var det så att jag kunde sätta, vet du, att jag satte upp den först på YouTube för då kunde jag dela det. Man kan sätta vet du, videos där privata, den ändrar på något Ja, vis på filfonten så den är lättare att om du sätter upp en video på YouTube och du kan sätta den privat så att ingen annan ser den, vet du, så att det inte gör någonting om den är just på det. YouTube. Men vet du, yes, att bara du får den sen vet du spjälkad och så där delar du. Så Ja. att, Skicka om du inte får det, så... No, inte jag för ska det så skicka kanske mig, kan jag hjälpa, tror men att det här är ja, bra. Ja. Och jag tror att helt vi börjar bra. ju några minuter därefter, så vi har kanske ännu någon minut. Ja, Men jag det är tror att vi sant. kanske försöker stoppa det här nu bara för att jag tror att det är de där 40 minuter som är gränsen. Ja, Den kan man men sen testa bara nu. avsluta själv. Jag undrar om jag ska liksom spela in, för den spelar hela tiden in. Men kan du på något sätt avsluta att spela in den? Jag antar att för det finns kvar den där knappen att vet du spela in, så jag antar att
Jag kan pausa inspelning och stoppa inspelning. Jag tror att jag